Tervetuloa. Tänään me pureudutaan siihen, miten ihmeessä pieni pohjoinen maa Suomi on onnistunut kiipeämään ihan digitaalisen maailman huikkulle. Okei, mennään suoraan asiaan. Koko juttu lähtee liikkeelle yhdestä isosta kysymyksestä. Miten Suomi teki sen? Siis sen, missä tosi monet muut maat vieläkin, vähän kompuroi. Ja voin sanoa, että tämä ei ole mitään sattumaa. Tämän takana on vuosikymmenten duuni ja tietoiset valinnat. Digitaalinen edelläkävijä. Se kuulostaa hienolta, mutta mitä se oikeasti tarkoittaa? Ennen kuin mennään syvemmälle siihen suomalaiseen malliin, niin katsotaan vähän todisteita. Mistä me puhutaan, kun sanotaan, että Suomi on Euroopan kärkeä? No, tässä se tulee. Numero 1. Ei enempää, ei vähempää. Suomi on siis kerta toisensa jälkeen rankattu Euroopan unionin ykköseksi digitalisaatiossa. Tämä mittari DESI ei katso pelkästään sitä, kuinka nopea netti sulla on. Ei, vaan se katsoo koko pakettia. Meidän kaikkien digitaitoja, julkisia palveluita netissä ja sitä, miten yritykset käyttää teknologiaa. Ihan koko yhteiskuntaa siis. Okei, mistä tämä menestys sitten koostuu? Lähdetään liikkeelle siitä ensimmäisestä isosta palikasta, hallinnosta. Siitä, miten valtio itse on tässä hommassa moottorina. Ja kaikki kiteytyy siihen, että asiat hoituu, käytännössä napin painalluksella. Ja tässä on oikeastaan se suomalaisen mallin ydinajatus. Se, että sun ei tarvitse mennä jonottamaan mihkään viraston luukulle, vaan melkein kaikki, siis ihan kaikki asiointivaltion kanssa onnistuu netissä. Ihan sama missä oot tai mitä kello on. Ja tämä ei ole mitään teoriaa, vaan ihan käytäntöä. Otetaan muutama esimerkki. Suomi.fi on vähän niin kuin yksi ovi kaikkiin julkisiin palveluihin. Sitten on kanta.fi, josta löytyy sun omat terveystiedot turvallisesti ja yhdestä paikasta. Ja vero.fi. Siitä on tullut jo melkein legenda. Sen tehokkuus on ihan omaa luokkaansa. Joo, ja mietipä tätä, ihan oikeasti. Hoidat sun veroilmoituksen alta 5 minuutissa. Suoraan puhelimesta. Monelle suomalaiselle se on just tätä. Veroilmoitus tulee valmiiksi täytettynä, sä vaan tarkistat sen ja painat OK. Ei enää mitään paperisotaa tai monimutkaisia laskutoimituksia. Palvelu on oikeasti suunniteltu ihmiselle, ei byrokratialle. Mutta hei, paraskaan teknologia ei ole yhtään mitään, jos ihmiset ei osaa tai uskalla käyttää sitä. Eli on aika kääntää kolikkoa ja katsoa sitä toista puolta, suomalaisia itseään. Ja tästä nähdään heti, miksi se systeemi toimii. Suomalaisten digitaidot on ihan eri tasolla kuin EU:ssa keskimäärin. Tämä ei ole sattumaa. Koulussa on vuosikymmeniä opeteltu näitä taitoja, ja esimerkiksi kirjastot on ollut ihan eturintamassa auttamassa kaikkia pysymään kärryillä. Ja tulokset, ne puhuu puolestaan. Ja on tosi tärkeää tajuta, ettei tässä ole kyse vaan siitä, että osaatko sä käyttää jotain appia. Ei. Digitaalinen lukutaito on paljon enemmän. Se on medialukutaitoa, kykyä bongata valeuutiset ja ymmärrystä siitä, miten omat tiedot pidetään turvassa. Tämä on tämän päivän kansalaistaito, ihan ehdottomasti. Ja nyt tulee ehkä se kaikkein tärkein juttu, se salainen ainesosa, jota on tosi vaikea kopioida muualle. Suomalaiset nimittäin luottaa viranomaisiin. Ja ilman sitä luottamusta koko homma kaatuus. Sun on pakko luottaa, että kun annat tietosi järjestelmään, niitä käsitellään oikein ja turvallisesti. Mutta tämä tarina ei lopu tähän. Ei todellakaan. Digitalisaatio on jatkuvaa liikettä, ja vaikka Suomi onkin nyt edellä, niin tulevaisuudessa on omat haasteensa. Ei voi jäädä paikoilleen. Pitää olla rehellinen. Tämä ei ole mikään paratiisi. Mikään systeemi ei ole täydellinen. Ja kun teknologia menee eteenpäin niin hurjaa vauhtia, niin eteen tulee koko ajan uusia, tosi monimutkaisia ongelmia, joihin on pakko reagoida. Ja tässä on ne isoimmat tulevaisuuden kysymysmerkit. Kyberuhat muuttuu koko ajan ovellammiksi. Miten varmistetaan, että ihan kaikki pysyy mukana tässä kelkkassa, erityisesti vanhemmat ihmiset, ja sitten se kaikkein suurin pohdinta. Miten me käytetään tekoälyä ja dataa fiksusti ja vastuullisesti? Näihin kysymyksiin ei ole helppoja vastauksia ei Suomessa eikä missään muuallakaan. No niin, mitä tästä kaikesta pitäisi jäädä käteen? Suomen digimenestys ei ole kiinni pelkästään teknologiasta. Se on 3 asian summa. Valtio, joka rakentaa toimivia palveluita, kansa, jolla on taidot käyttää niitä, ja kaiken liimana toimiva luottamus. Ja tämä jättää meille kaikille yhden ison kysymyksen. Vaikka sun oma maasi onkin erilainen, niin mitä sieltä voisi oppia Suomen mallista?